saatiin taas kerran mielenkiintoinen persoona tänne blogiin vieraksissa. Skyttä Hanna. Morjesta Hanna. Tere. Hanna on monelle kisaille tuttu erilaisista herkkujen tekemisistä, terveellisten herkkujen tekemisistä sun muuta. Mutta lähdetäänpä kyselemään Hannalta, eli kerropa vähän itsestä, että kuka oot ja mistä tuu? No, mä oon Hanna Skyttä ja tuun Helsingistä. Ja tällä hetkellä asun Helsingissä, että voi olla, että vähän ajan päästä Oulussa tai ties missä, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Muutin Suomeen 7 vuotta sitten Australiasta. Mä asuin siellä lähestulkoon 7 vuotta kanssa ja siellä tein tohtorin väitöskirjaa kauppatieteistä ja opiskelin samaan aikaisesti toisessa yliopistossa naturopaatiksi sitten. Eli naturopaattista ravitsemusta ja yrttilääketiedettä ja ravitsemustiedettä ja kaikkea sieltä väliltä, mikä liittyy tämmöiseen kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin. Oli kaiken näköistä silmäpupillista, tämmöistä sanotaan iridologiaksi, sitä silmäpupillista diagnosoidaan erilaisia vaivoja, mitä ihmisillä on, ja että pystyy näkemään munuaisten toimintaa ja maksan toimintaa ja stressiä. Niin tähän mun kyllä lähtee. Annapas diagnoosi. Meillä anna tässä, että mitä siitä tulee. Mitä tuolta punaisuuden seasta löytyy? Mä oon vasta herännyt. Kaveri herännyt just kello 3. Joo. Mutta tosiaan niin siellä mulla on siis kaupallinen koulutus, niin kuin peruskoulutus. Olin kaupallisella alalla hyvin pitkään myyntipäällikkönä ja Euroopan unionin delegaatiossa Washington DC:ssä duunissa ja näin poispäin. Ja sitten vaan noiden väitöskirjaopintojen ohella niin huomasin, että ei piru, että enhän mä haluukaan professoriksi ja jotain muuta on keksittävä. Ja sitten tämä, kun mä olin opiskellut koko ajan kuitenkin tätä ravitsemustiedettä ja se on ollut mun iso osa mun elämää niin kuin ihan pikkutytöstä asti, että kun mä oon ollut paletissa ja voimistelu ja kilpavoimistelujoukkueessa ja näin poispäin, niin se on ollut niin kuin hirveän luonnollinen juttu tavallaan mulle keskittyä niin kuin ruokaan ja ravitsemukseen. Niin sitten siitä rupesi niin kuin pikkuhiljaa muotoutumaan sitten niiden opintojenkin kautta syvempi mielenkiinto niihin asioihin. Ja nyttemmin sitten, niin kuin, eikä se oli aika paljon teoreettista juttu, että mä tein niin kuin paljon semmosia niin kuin konsultaatioita ihmisille ja näin, mutta nykyisinhän mä teen konsultaatioita lähinnä sitten niin kuin valmentajien kanssa yhteistyössä, että kilpailijoille ja ammattilaisille fitnesspuolella. Et toki niin kuin tavallisiakin ihmisiä kuntoilijoita on, mutta ne on yleensä semmosia täsmäiskuja sitten, että suolisto on prakannut tai hormonitasapaino on niin kuin heittänyt häränpyllyä. Joo, puhutaan niistä kans myöhemmin lisää. Mutta sitten niin kuin pikkuhiljaa se rupesi muuttumaan myöskin aika käytännönläheiseksi jutuksi, että mä haluaisin nykyisin niin kuin tuoda ihmisille tavallaan niin kuin enemmän niitä käytännön työkaluja siihen, että miten ne voi niin kuin helposti tehdä hyvää ja ravitsevaa ruokaa niin kuin, ja herkkuja myöskin ja proteiinijauheista kakkuja ja kaikkea tämmöistä näin. Ja sitten olen paljon tehnyt niin kuin isoille yrityksille myöskin nyt reseptiikkaa, että tulee tuotteita markkinoille, muun muassa Fazerille tulee niin kuin isoja juttuja lähitulevaisuudessa. Joo, isoja firmat. Et sen ei sen ruoan tarvitse olla pelkkää riisiä ja kuivaa kanaa. Ei tarvitse riisiä ja kanaa, niin joo. Nyt Hanna tosiaan lähetti CV:kin meille tuossa, niin se oli melko pitkä, että on jäätävä tieto on ihmiseen pakkaantunut. Eli opiskelin, olit IBM:llä töissä. Joo. Hanna kerta. Mitä? No Hanna kerta, no olit tuolla Hanna kerta. Joo, myyntipäällikkönä oli siellä pari vuotta. Mitä nää siellä myit? No tietokoneita ja erilaisia tietojärjestelmiä ja tietoturvaratkaisuja. Ja se oli se kaupallista hommaa sieltä. Joo. Okei, niin sitten oli vähän sivuskin tuota sun urheilutausta, eli palettia olet harrastanut ja voimistelua ja oliko muuta? Joo, no paletista se alkoi niin kuin 5-vuotiaana ja sitten mä vähän aikaa kymmenisen vuotta melkein tanssin palettia ja sitten se vaihtui kilpavoimisteluksi ja showtanssiksi ja sitten meillä oli tämmöinen tosi tiivis showtanssijoukkue ja kilpavoimistelujoukkue, mutta sitten kun
tota, joukkue hajosi oikeastaan lukion jälkeen, sitten kaikki lähti eri paikkakunnille opiskelemaan. Ja sitten tota, sit mä muutin Australiaan siitä muutamien vuosien päästä ja siellä mä sitten innostuin tota, pole dancing ja olin niinku, opetin siellä pole dancea ja olin ammattilaisena myöskin. Ja, tota, mikä, tota, mikä ajosit sinne Australiaan? Väitöskirjaopinnot kauppatieteistä. Tota, mä muutin itse asiassa niin kuin Washingtonista melkein suoraan, että kävin vaan pakkaamassa laukut Suomessa uudelle tai yhden laukun, koska enempää ei saanut ottaa mukaan, että sillä lähdettiin sitten. Ja tota, ikinä ennen käynytkään Australiassa, mutta kyllä se niin kuin, aika nopeasti sydän sinne niin kuin juurtui sitten. Mikä se Washingtonin keikka oli? Siellä mä olin Euroopan unionin delegaatiosruunissa. Mitä se niin kuin, tarkoittaa käytännössä? Euroopan unionilla on semmoinen tota, haaratoimisto siellä tavallaan, jossa sitten ne hoitaa kaiken näköisiä diplomaattisuhteita ja poliittisia suhteita ja näin poispäin. Ja mä olin sitten siellä niinku, tavallaan semmoisessa niinku, markkinointi ja myynti, tai ehkä se on enemmän niinku, markkinointi, ei se nyt myyntiä ole juuri ollenkaan, mutta markkinointi PR-hommissa. Joo. Sitten kirjailijan vikaakin vielä kaiken tämän lisäksi. Eli sinulta on tullut kaksi kirjaa ja kolmas on tekeillä. Ensimmäinen oli Kiitoksi. Joo. Se alkoi oikeastaan siitä, että mä tein pitkään noita toimittajahommia niin kuin erilaisiin niin kuin fitness- ja hyvinvointilehtiin. Ja sitten ota, kirjoittelin ravitsemusjuttuja ja kauneudesta myöskin ja jonkun verran treenistä. Ja, tota, sitten yksi päätoimittaja sanoi, että sun pitäisi kyllä kirjoittaa tässä detoksista niin kuin kirjaa, että kun nämä sun jutut aina paisuu niin järjettömiksi. No sitten mä rupesin kirjoittaa siitä kirjaa ja tota, havaitsin, että itse asiassa se ensimmäisen kirjan teksti meni 260 sivua yli sallitun rajan, että sitten sitä lyhenneltiin pikkusen sen jälkeen. Tota, sitten mä kirjoitin tuon Fuel Food. Kerro vähän tuosta detoksista vielä, miten, missä, niin kert- minkä, mikä, mitä se eli kertoo? Puhdista kehosi haitta-aineista. Se kertoo siitä, että tota, erityisesti länsimaisessa lääketieteessä ei olla niin kuin, havahduttu vieläkään oikeastaan siihen, että mikä merkitys niin kuin, tavallaan sillä on, että meidän elimistö toimii optimaalisesti, että se poistaa kaikki skeidan, mitä niin kuin, kerääntyy ruoan mukana, kosmetiikan mukana, sisustusmateriaaleista, ilmansaasteista, kaikesta, niin kuin, mitä moderniin yhteiskuntaan kuuluu, niin, tota, niin kun niistä erilaiset haitta-aineet kerääntyy kehoon, niin mitä se saa sitten aikaa. Ylimääräiset, nämä mitä me luettelin äsken, niin ne on niin kuin ulkosyntyisiä haitta-aineita, mutta sitten on myös sisäsyntyisiä haitta-aineita, tai no, on ne haitta-aineita siinä mielessä, että jos niitä kertyy liikaa, niin silloin se tasapaino häiryy ja tota, esimerkiksi suorituskyky ei ole niin hyvä, mitä on esimerkiksi sitten ylimääräiset hormonit. Estrogeeni on hyvin yleinen nykyään sekä miehillä että naisilla, joka taas heilauttaa sitten testosteronitasoja ja kaiken näköistä muuta ikävää sitten tulee. Joo. Puhutaan vielä hormonistakin erikseen, mutta sitten tuo kakkoskirja Fuel Food. Joo. Sitä on tota, käynyt tuolla eräässä meidänkin tota, yhteistyökumppani käytti. Kun se laittoi baariin noita smoothia sun muita ja muutenkin se alkoi itsekin elämään sen kirjan oppien mukaan ja kyllä olo oli kuulemma virkistynyt. Joo. Kerro siitä kirjasta vähän sen. Fuel Food on Fuel Food syö kroppasi kiinteäksi. Joo. Eli, tota, eli siinä tota, mulla on semmoiset omat. Mä en varsinaisesti niin kuin suosittele, jos mä teen konsultaatio jollekin ihmiselle, niin mä en suosittele jotain tiettyä ruokavalioa kaikille. Mä en. Jollekin mä saatan suositella vegaanista ruokavalioa, jollekin paleoottista, hyvin paljon erilaisia, makrobioottista, sekaruokaa. Joo, tässä tulee taas siihen, että ollaan yksilöitä kuitenkin. Niin, kyllä. Mutta tota, sitten on tiettyjä periaatteita, joista hyötyy kaikki, kyllä. Joo, kyllä. Ja, tota, ja sitten niin kuin myöskin tuossa Fuel Foodissa niin mä yritän avata tavallaan sitä, mikä mun mielestä syömisen ja ruoan tarkoitus on. Mä voin nekin kertoa kohta. Ja sitten tota, sit myös niinku vähän ruokien ajoituksesta, että sekin on hirveän yksilöllistä tietysti, että jollekin sopii se, että syöt 3 kertaa päivässä, toinen tarvii taas niinku, 6 kertaa päivässä, että se yhtä niinku, totuutta ei ole kuitenkaan kaikille. Mutta, tota, mutta et niinku, erityisesti se syömisen tarkoitus tuntuu, että se on niin kuin monella nykyään hukassa, että sitä syödään vaan sen takia, että lähtee nälkä. No sit sitä valitaan sellaisia ruokia,
jossa ei välttämättä, jos halutaan laihduttaa, niin niissä ei ole yhtään kaloria, mutta ne on mahdollisimman isoja. No mitä hyötyä siitä on? Mm. Tai sitten syödään jotain täyttä roskaa, jossa on järjetön määrä kaloreita, kunhan vaan lähtee nälkä. No yhtä hyvin sä voisit syödä vaikka legoja, niin sä saisit varmaan enemmän ravintoaineita niistäkin. mutta niin kuin mun mielestä ruoalla ja syömisellä on neljä tarkoitusta. Ja ensimmäinen niistä on ravita tietysti soluja, että saadaan energiaa ja ravintoaineita. Sitten toiseksi se voi olla lääke jossain tapauksissa myöskin, että on sairauksia, joita pystyy estämään tai joita pystyy jopa parantamaan ruokavalioavulla. Ja sitten kolmas on, se voi olla niinku puhtaasti polttoainetta, eli sä syöt riisikakkuja treeni ennen tai jälkeen sen takia, että sä saat niinku vaan sitä, mitä sun kroppa kaipaa niinku tiettyyn suoritukseen. Tai sitten se voi olla puhdas nautinto, ja silloin kun se on puhdas nautinto, niin sen eteen ei tarvii niinku tehdä mitään. Et sun ei tarvii niinku ajatella, että mun pitää käydä eka niinku 10 kilsan lenkillä, että mä voin syödä ton. Vaan että silloin niinku nauttii siitä nautintona pelkästään. Mutta se mikä niinku monelle on tosiaan nykyisin aina, niin se on se vatsan täyte. Ja silloin, kun niinku nämä neljästä, mitä mä mainitsin, niinku ravinto, lääke, polttoaine tai nautinto, kun sen tarkoitus, ruoan ja syömisen tarkoitus on joku niistä, sä automaattisesti teet niinku sun kehon kannalta hyviä valintoja. Vaikka se olisi polttoainetta, niin sä yleensä niinku teet silti, sä oot silloin todennäköisesti urheilija ja sä haluat niinku maksimaalisen suorituksen, niin silloin sä valitset jotain semmoista niinku laadukasta polttoainetta, etkä niinku välttämättä jotain täyttä skeidaa, mitä sun keho ei osaa edes käsitellä, ja sitten ihmetellään, että miksi treeni ei kulje, kun niinku ruoansulatuksi ihmettelee, että mitäs tänne tavaralle tehdään, mikä tänne tuli nyt. Tämä syömisen tarkoitus on semmoinen, mikä mun mielestä niinku pitää ekan aina korjata. Joo. Sitten kolmas kirja on nyt tekeillä. Joo. Fuel food, proteiini, välipalat ja herkut. Aika paljon, siis siinä on proteiinijauheista, gluteenittomia ja viljattomia kokonaan, sokerittomia, ei sisällä keinotekoisia makeutusaineita, ja proteiinijauheista käytetään aika paljonkin monissa resepteissä, niin tehtyjä kakkuja, piirakoita, jäätelöitä, mousseja, makeisia proteiinipatukoita, smoothieja. Mä en järjettävän hyvän näköisiä, en ole vielä maistaa, mutta Facebookissa on seerannut, niin ne on kyllä ainakin niinku hyvältä näyttää ne ateriat. Joo, ja kyllä ne onkin. Monet sanoo, että ensimmäisenä kun maistaa, niin mä aina kysyn niiltä, että mitä se luulee, että siinä on. Kun mä käytän tosi paljon kasviksia, esimerkiksi niin kuin, mä oon tehnyt mansikkatäytekakun, missä on kukkakaalia siinä pohjassa, ja kukaan ei arvaa, että samalla kun sä syöt sen kakkupalan, niin sä syöt 150 grammaa kukkakaalia. Joo, voi vaikka inhota sitä normaalisti, niin, joo, se uppuaa sillä sivuun. Ja sitten niin kuin, mut niihin jää kyllä helposti koukkuun, mutta ei silloin mitään väliä, koska usein niin kuin, kun mä katson ja lasken niitä ravintoarvoja, niin ne on paljon terveellisempiä kuin joku kinkkuvoileipä niin, esimerkiksi. Sitten kun vaan niin kuin valitsee oikeat raaka-aineet niihin, ja kaiken lisäksi ne on lähestulkoon kaikki niin kuin sellaisia, että 20-vuotias bodaripoikakin osaa valmistaa. Et jos osaa shakerissa sekoittaa palarin, niin onnistuu sekin. Että kaikki vaan kulhoon sekaisia uuniin, niin se on siinä. Siis se on kätevä. Hyvä, että se on kätevä. Se nimittäin moni ei hirveästi jaksa alkaa tekemään, se on monimutkaista. Niin. Pitää olla yksinkertaista. Kyllä. Hyvä. Nyt sitten tuohon suoliston toimintaan. Eli sehän on niin kuin normaali ihmisille tärkeä, ja ennen kaikkea urheilijoille se on tosi tärkeä. Kerro siitä, millä tavalla me tuhotaan sitä ensinnäkin. Lähdetäänpä siitä, mikä tekee huonoa meidän niin kuin elimistö, siis no, suolistolla. Suolisto on yksi mun suosikki elin itse asiassa. Älä hirveästi innosta, tulee tekstiä liikaa, kukaan ei jaksa kuunnella. Se on niinku, sen merkitys on niinku unohdettu kokonaan oikeastaan. Et sehän niinku, esimerkiksi ihmiset aina ihmettelee, että kun sairastelee paljon tai on väsynyt olo, niin yleensä niin kuin ongelma on siinä, että suolisto ei toimi kunnolla. Sieltä ei joko, tai vaikka niin kuin jos ajattelee urheilijoitakin esimerkiksi, niin ruokavalio saattaa olla niin kuin ihan tip-top ja viritetty, pimpattu aivan huikeaksi, mutta silti sairastellaan tosi paljon ja niin kuin tulokset ei parane ja näin poispäin. Niin
niin todennäköisesti on, on niin, että suolistosta ei, joko ruoansulatus ei toimi kunnolla, tai myös se siihen yhdistettynä, niin suoliston pinta on, on joko liian läpäisevä, eli siitä pääsee liian isoina partikkeleina sitten niin kuin ruoka-aineita verenkiertoon, tai sitten tai sit se on muuten huonokuntoinen, eikä ravintoaineet imeydy. Ja sitten taas kaikki paska saattaa imeytyä niin kuin tosi hyvin. Että ja sitten suolisto on niin kuin hyvänlaatuiset bakteerit, niin ne on just niitä, jotka tuhoaa sitten niin kuin viruksia. Et mä itse olen aika hyvä esimerkki. Mä en 13 vuoteen nyt ollut kipeänä edes flunssassa. Välillä toivon, että tulisikin oikein, kun vaikka mitä tekee, niin ei tule, kun sitten voisi lepäillä pari päivää. Niin. Niin kuin. Mutta tosiaan en ole 13 vuoteen mitään sairastanut. Ja koko ajan, se on ihan höpöpöpö, kun ihmiset sanoo, että kun on viruksia liikkeellä, niitä on jatkuvasti kaiken näköistä liikkeellä. Se on vaan siitä omasta niin kuin immuniteetista vastus, kiinni, niin, että miten ne sitten niin kuin pääsee pitämään bileitä kehossa vai ei. Se on itselläkin jännä, vaikka mulla on tuo munuaislääkitys, eli nuo hylintälääkkeet, sen pitäisi tähän lääkärin, kun noin 5% niin heikentää mun immuniteettia, niin mulla on tosi harvo sairas. Et silleen on niinku tosi jännä juttu. Niin. Ja mulla kyllä huomaa, ja silloin kun mun lääkkeitä, mulla joskus oli niinku, just se niinku suoli toiminut kunnolla, niin se, niinku, se mulla on tosi herkkä, että mun niinku elimistö menee ihan lukkoon. Joo, kyllä. Ja ajatuksetkaan ei niinku luista. Niin, ja ei mikään, se on tosi hankalaa. Seksi ei maistu ja siis se on niinku ihan... Se on kauhea tilanne kyllä. Kaikki niinku perustuu kyllä siihen suolista toimintaan, omasta mielessä niinku pitäisi toimia kunnolla. Joo. Kerro vähän se, miten sitä voi, niinku, no okei, otetaanpa tässä... Niin joo, siis piti sanoa ne, että miten sitä voi, tai miten sitä tuhotaan. Niin, no mikä sitä, mikä tekee sitä huonoa? Kyllähän on niin kuin paljon sitten sellaisia sairauksia, jotka niin kuin aiheuttaa suoliston huonokuntoisuutta. Niistä ei varmaan nyt tässä sen enempää, mutta sitten niin kuin tuommoiset yleiset ruoka-aineet, mitkä vaikuttaa negatiivisesti siihen, on runsas maitotuotteiden käyttö, erityisesti nykyisin, kun maito käsitellään sellaiseksi, että elimistö ei oikein niin kuin osaa käyttää sitä hyväksi. Plus sitten maito on hirveän, niin kuin se limottaa kehoa. Ja sitten viljatuotteet, erityisesti vehnä ja tämmöisissä niin kuin, kotimaisissa viljoissa oleva gluteeni, niin se on haitallinen. Gluteeni on itse asiassa liima-aine. Et jos joku on koittanut joskus gluteenittomasta jauhoista leipoa, niin huomaa, että siihen ei tule sellaista sitkoa, mikä niin se, tulee, niin kuin, että sä voisit niin kuin vaivata sitä sellainen, että irtoisi kuupin seinistä, koska siitä puuttuu gluteeni, eli se liima-aine justiin. Ja nämä on niin kuin hyvin, ja sitten huonolaatuiset rasvat on kolmas, mitä on niin kuin elintarviketeollisuus käyttää hyvin paljon sitä, että aina jos lukee niin kuin pelkästään kasviöljy jossain tuotteessa, niin se on todennäköisesti jotain heikkolaatuista öljyä. Tarkoitatko tätä koverittua tai puoliksi koverittua? Joo, sekä että. Joo. Ja sitten niin kuin nämä sydänystävälliset margariinit on niin kuin semmoiset, että mä sanon niitä hidastetuksi kuolemaksi, että se on sellainen, joka niin kuin tappaa hyvin monta hyvää prosessia kehossa. Joo. Kyllä. No mitä sitten niin kuin ihan kunnon voi, luomu voi? Joo. Se on tosi hyvä. Okay, joo, luomuvoi ja koukosöljy on oikeastaan semmoiset, niin kuin mitä mä itse käytän. Meitä sitten tämä suomalaiset firmat, kun ne itse tekee, niin entäpä rypsiöljy, siitä on kahdenlaista tietoa, että se on niin kuin huono tai sitten se on hyvä, että se on vähän riippuu, kuka puhuu. Niin, näin on. Joo. Mitä sä tiedät siitä? No, mä en itse suosittele kauheasti rypsiöljyä. Entä oliveöljy, kylmäprosessi? No, siihenkin löytyy niin kuin parempia omega-6 rasvahapon lähteitä, että oliviöljy on ihan ok periaatteessa siinä, mutta kun sit ihmiset innostuu siitä niin hirveästi, että sitten ne lorottaa sitä niin kuin päivittäin ja ei käytä niin kuin mitään muita rasvoja ja paljon, niin siinä taas rasvahappokoostumus niin kuin heikkenee, tai tasapaino heikkenee niin kuin kehossa. Joo. Onko sulla perehtynyt tuohon kala, niin kuin normaali kala, joka on grilliöljy, siitäkin on keskustellut paljon, on kyllä niin kuin mitään merkitystä? Siis niinku omikoilla nappinautettu. Niin, grilliöljy tai joku, mikä on niinku paras? No, grilliöljy on itse asiassa, jos ajattelee niinku ihan kalaöljyä, niin mun mielestä se on niinku paras. Tietysti riippuu taas siitä, että noissa on hirveästi valmistajissa eroja. Mutta se, mikä huonoa grilliöljyssä on, että siinä ei ole kaikkea, siinä ei ole DHA:ta ja EPA:ta taas sitten sillä tavalla niin kuin muissa kalaöljyissä on. Mutta ja sitten niinku, mä sanoisin noista kalaöljyistä sen, että jos purkin kyljessä lukee, että ei sovi raskaana oleville, niin jätä ostamatta, koska silloin se
kalaöljy on valmistettu semmoisista kaloista, jotka on todennäköisesti pyydetty sellaisista lähteistä, missä on paljon raskasmetalleja. Ja raskaana olevathan ei saa raskasmetalleja missään nimessä kehonsa ottaa, niin en nyt haluaisi, että muutkaan niitä nauttii. Kyllä. Sitten. Että ei sovi raskaana oleville on yhtä kuin ei sovi ihmisravinnoksi. Niin. Ja no sitten, että parantaa sitä suolitoimintaa. Tässä on yksi kysymys ruoan sulatukseen. Joo, toi on mun suosikkituote kyllä. Että sillä on moni asiakas, Marko mukaan lukien. Joo. Hanna näitä mulle silloin alun perinkin alkoi, oli yksi toinen merkki ja nyt tää varsinkin ollut käytössä. Nyt otettiin tuonne meidän uuteen M-storeen ja nettikauppaankin myyntiin, niin tästä täytyy sanoa, että niinku huomaa oikeesti, kun mä oon huono syömään aina. Ja kun tämä heittää siihen ruoan alkuun, tämähän otetaan aina niinku siinä ruoan alussa, muutama suupala ja sitten sekaan tämä. Ja mahdollisimman pienen määrän veden kanssa, kun puhutaan veden kannista. Joo, puhutaan siitä vielä, niin eli tämäkö heittää, vaikka se on aika isompi ateria, niin tunnin päästä ei ole nälkää. Että maahan tuntuu kevyeltä ja on tyhjä. Tämä on niin kuin oikeasti tuntuu toimiva. Tämä on hyvä tuote. Joo. Noissa entsyymeissä on hirveästi eroja. Että se on vähän niin kuin probiootit myöskin, että enempi ei aina välttämättä ole parempi. Esimerkiksi probiooteissa on sitten se, että tiettyyn vaivaan niin kuin tietty bakteeriketju sopii paremmin. Ja joihinkin vaivoihin, esimerkiksi hiivasyndroomaan, tarvitaan vain yksi bakteerikanta ja sitä vaan sitten tarpeeksi. Mutta sitten on just näissä entsyymeissä sama juttu, että riippuen siitä, mitä sä syöt, niin on tietynlaisia entsyymeitä, jotka rikkoo tiettyjä ruoka-aineita, niin on hyödytön ottaa esimerkiksi lihaa tai proteiinia pilkkovaa entsyymiä, jos sä syöt hiilariaterian. Mutta tämä on erinomainen. Tämä sopii niinku lähestulkoon kaikkeen. Ja sitten tuossa on vielä niinku ihan mieletön lisä, on semmoinen kuin AT Pro Blendi, missä on magnesiumsitraattia, koenzyym Q10 ja alfa-lipoliinihappoa. Ja se mitä se tekee on se, että ne entsyymit, eka niinku, ruoka tulee suolistoon ja vatsalaukkuun, niin ne entsyymit pilkkoo sen. Ja tietysti ruoan sulatus alkaa jo suussa, kun amylaasi eli syljessä oleva entsyymi rikkoo sitä, ja sen takia pureskelu kannattaa tietysti. mutta sitten nämä entsyymit rikkoo sitä ruokaa pienemmissä aineksissa, ja sen jälkeen ne siirtyy suoliston seinälle läpi verenkiertoon. Ja sitten mitä tämä AT Pro Blendi tekee, niin se tuuppaa sen pilkkoontuneen ruoka-aineen niin solun sisään. Se helpottaa sitä tavallaan solun sisäänottoa. Alfa-lipoliinihappo on monelle varmaan tuttu hiilarien kanssa. Niin. Mutta sitten tämä koenzyymi Q10 ja magnesiumsitraatti, niin ne toimii niinku yhteistyössä tavallaan niinku nämä kaikki kolme. Että se on tosi hyvä. Hyvä lisä tuossa noin, että se ei, niin kuin matka ei lopu siihen, että se ruoka on pilkottu, vaan sen vielä pitää tuupata sitten mitokondrioon, että se pystytään käyttämään hyväksi. Tästä tuli sitä pureskelusta hyvä juttu mieleen, kun selänteen Teemu sanoi tuon polkkaria, että se niin kuin teki viimeisen vielä kaikkea, että joka suupala se puri 60 kertaa. Joo, liika pureskelukaan ei ole välttämättä hyvä. Se oli aina niin laskenut sen, se puri 60 kertaa sen. Se sanoi, että se kaveri teki tarkasti, että hän ei ollut oikein niin tarkka. Niin kuin varmasti imeytyi kaikki sen. Se jää ruokapöytäkeskustelut aika vähin. Mun leukapelkki oli kipiellä. Laskinkö pääsen. Niin. Mutta joo, siitä vedenjuonit, vai haluaisitko vielä tästä jotain puhua? Ei, tämä on itse tämän hetkistä paras, mitä olen testannut. Joo, mun mielestä. Mutta vedestäkin, minuakin olet siitä opastanut ja paasannut ja ohjeistanut. Että puoli tuntia ennen syöntiä, puoli tuntia eläkkeen, ei nestettä. Joo, näin justiin. Tämän takia musta tykätään ravitsemusterapeutin tai valmentajan niin paljon, kun jos jotain haluaa juoda, niin se on viini. No niin, siellä on pullotolulla. Ai niin, sulla oli se vodka, eikö mitä se oli? Kossua mulla on tota. Toinen pullo kossua minänsä elämässä, mä yritän ostaa mun HDL. Saa nähdä. Mikä? Joo, siis veden juonti on semmoinen, että jos on niinku vähän ongelmia niinku ruoan jälkeen on semmoinen tosi tukkonen olo, eikä tuntu oikein, että ruoka tahtoo sulaa, niin kannattaa ennen kuin rupeaa niinku karsimaan mitään ruoka-aineita pois ja niinku jäljittämään tavallaan jotain yliherkkyyksiä tai näin, niin kannattaa lopettaa juominen ruoan kanssa.
Eli se, että kun sä juot vettä samalla kun syöt, niin se laimentaa vatsahappoja. Ja vatsahapot on taas happamia sen takia, että se pilkkoisi sitä ruokaa hyvin. Ja vesi taas kun on neutraalia pH-oltaan, niin se neutralisoi sen koko systeemin silloin. Samalla kun sä juot vettä, niin sä et tuu tietysti pureskelleeksikaan niin hyvin ruokaa. Et siinä niin kuin vähän aikaa, sanotaan, en mä tiedä kauan sulkeasti, että totuit. Kyllä mutta se aika äkkiä menee. Se vähän eikä siihen hapuilee käsi. Joo, niin vähän on semmoinen, semmoinen, että janottaa älyttäisi, kun syön. Tekisi mieli juua siihen päälle. Kyllä siihen tottuu kuitenkin. Kyllä, joo. Kerropa tuosta, vielä tuossa ensimmäisen palataan, niin olisi tarvi, jos ne ei toimi yksistään, se suolahappo ei ole siellä. No ei, tai siis joo, joku niin. Semmoinen synergia, että voisi kokeilla sitä suolahappoa. Sulla on joku testi siihen, että jos aiheuttaa lämmön tunnetta. Kerro siitä, mä en muista miten se meni. No se on aika monimutkainen. Mä voisin laittaa sen sulle vaikka johonkin. Se on niin monimutkainen kertoa. Että... No jos me liitetään se tähän niin. Jollain tavalla. Ihmiset saa, se menee ohi, jos sen puhuu vaan. Okei, joo. Liitetään se tähän jollain tavalla. Mutta sitä nestettä välttäkää 1,5 tuntia ennen ja 1,5 tuntia jälkeen ruokailu. Joo. Okay. Sä muuten kysyt joskus siitä valmariinista kanssa. Eikö niin joo, meillä oli pois siitä valmariinista. Sehän oli semmoinen, mitä mä oon käytetty kehopuolella pitkästä valmariinia, mutta sulla oli siihen paljon parempikin vaihtoehto. Joo, se on se regulaat ja erityisesti se regulaat metabolic on semmoinen, niin kuin, mitä itse käytän jatkuvasti ja mitä niin kuin, lähestulkoon kaikki asiakkaat käyttävät. Se on semmoinen hirveän niin kuin, monikäyttöinen tuote, tai se on semmoinen neste. Ja mutta vaikuttaa suolistoon, mutta se balanssoi muutenkin niin kuin elimistön omaa entsyymitoimintaa. Et se on todella loistava tuote. Kallis, jos katsoo pelkkää pullohintaa, mutta sitten jos rupeaa laskemaan, että jos sulla on oikeasti jotain ongelmia ja sä käytät Valmariinia, vaikka sä joudut ottaa sitä monta kertaa päivässä aika paljon, niin se 6 euron pullo, niin se menee aika nopeasti kuitenkin sitten. No, niin. Että taas joutuu ottaa niinku kerran päivässä yleensä vaan. Se, no, kyllä se on muutakin huomannut, että ei niinku oikein toimivia saa halavalla. Mitään hyvää niin. Ei saa halavalla, se on joka asiassa. Se on niin proteiinisia kuin kaikissa muussakin. Että esimerkiksi tämä entsyymi, niin mä olin ihan kauhuissa, onko se isompi maksaa 70 meidän, mutta niin ne vaan kaikki on mennyt. Kyllä. Et kyllä kannattaa maksaa, jos saa elimistö toimimaan paremmin. Joo, ja sitten tämmöisetkin, niinku, että jos ei ole esimerkiksi niinku massakaudella tai jotain, tai dietillä, niin tuollaisiakin riittää oikeastaan, että ottaa niinku silloin, kun on joku semmoinen ateria, minkä tietää, että se ei niinku hirveän hyvin sula. Tai sitten niinku, mä suosittelen usein, että esimerkiksi treenin jälkeen, kannattaa syödä tietysti se iso ateria silloin, niin ja sitten kun treenin aikana sun verenkierto on jo ruoansulatuksessa siirtynyt lihaksi, niin ruoansulatus on automaattisesti heikompi. Ja sitten kun sä lataat sinne vielä hirveästi ruokaa, niin se ei välttämättä ole niin kuin, se hyötykäyttö ei välttämättä tule niin kuin. Itse mä otan 2 kertaa päivässä. Joo. Eli mä otan niin kuin aamulla treenin jälkeen, koska mä ajattelin sen myös niin, että treenin jälkeen on tärkeää saada tehokkaasti ne niin kuin ravintoaineet sinne elimistöön, että se palautuu hyvin. Kyllä. Että ne 2 ajankohtaa, millä mä itse sitä käytän. Joo. Että sitä ei tarvitse joka aterialla ottaa. Ei tarvii, joo. Tässä on se isoja aterioita, niin pienemmillä ei tarvitse ottaa. Näistä olisi vaikka mitään kysyttävää, mutta mitähän mulla oli joku mieleen. No mennään eteenpäin, mulle tulee mieleen. Marko on tehnyt outlinein. No tää on tämmönen pieni minun tyylinen muistiinpanolappu. Tätä ei ymmärrä, hyvä, että itse ymmärtää. Niin nyt kun ihmiset on dietillä tällä hetkellä ja kisat on tulossa, paljon tsemppiä kaikille viikonlopun kisailijoille. Ja syksyllä on muutenkin tulossa hienot kisat. Niin noista bodytieteistä. Monella on niinku esimerkiksi on se perusrahka, mehukeittolinja. Sanoppa suoraan, mitä olet mieltä niistä? No mä en haluaisi katsoa niiden ihmisten peräsuoleen kyllä. Kun siinä on semmoisiakin siis niinku oikeasti tiettyjä, niinku, missä se rahka on se 3-4 kertaa päivässä, mikä niistäkin tuntuu. Ja suurin niinku hiilarimäärä, kun mä katson hiilarijakaumaa, niin tulee laktoosista. Joo, kyllä. Siinä ei mitään järkeä. Ei. Ja sitten niin se niin kuin mä sanoin tuossa alussa, niin maitotuotteiden haitoista, siinä yhdistyy maitotuotteiden haitoista, sitten kun yleensä laitetaan just jotain sokeritonta mehukeittoa siihen, no minkä takia sä yleensäkään haluaisit syödä jotain semmoista, mille ei ole mitään niin kuin hyötyä sun keholle? On sitä samaa vikaa, joo, niin kuin, mä mietin kanssa. Jos sä haluat siihen makua, niin maun saa kuitenkin
tyyliin kahdella kalorilla, jos ne merkitsee siinä jotain, mutta ilman niitä keinotekoisia makeutusaineita. Ja, ja tosiaan noi keinotekoiset makeutusaineet on semmoinen, mikä niinku vaikuttaa erittäin haitallisesti viimeisimpien tutkimusten mukaan. Tietysti taas ollaan niinku eri mieltä siitä, että kuka tekee tutkimukset, niin, niin se, niitä tulkitaan vähän eri lailla ja tai mediassa käsitellään eri tavalla. Mutta kuka maksaa kenelle? Mutta, niin, mutta kyllä siitä on niin selkeät näyttöä niiden haitoista, että mitä ne vaikuttaa nimenomaan tähän meidän kehon puhdistusmekanismiin. Se lisää sitä skeidan määrää, mitä maksa ja munuaiset joutuu käsittelemään. Ja mä oon sitä mieltä, että mieluummin vähentää niin kuin helposti niiden työtaakkaa, eli ruokavalion ja kosmetiikan valinnoilla esimerkiksi, kun sitten rupeaa niin kuin ajattelemaan sitä, että miten mä voin kulkea työmatkan sillä lailla, että mä en hengitä niin paljon ilman saasteita. koska kaikki ne niin kuin yhdessä vaikuttaa siihen loadiin tavallaan, mitä ne joutuu käsittelemään, plus sitten nämä ylimääräiset hormonit. Hormonit, joita taas niin kuin tietyissä ruoka-aineissa on myöskin, ja nekin liittyy taas tähän perinteisiin body-dietteihin. Varmaan sulla oli se hormonit siellä yhtenä juttunakin, niin mä tässä yhteydessä mainitsen sit siitä, että esimerkiksi tämmöinen niin kuin pellavan siemen on niin kuin ihan täysin no-no kaikille. Että pellavan siemenessä on ensinnäkin siinä on kadmiumia tosi paljon, joka on raskas metalli, jonka puoliintumisaika kehossa on 30 vuotta, eli se käytännössä ei poistu koskaan. Ja se yli suositellun annoksen kadmiumia saa, kun nauttii about 1-2 ruokalusikallista pellavan siemeniä. Ja se on myös semmoinen, se on rasvaliukone, että sit kun se pikkuhiljaa niin kuin pilkkoontuu, niin se rasva soluun siirtyy, varastoituu ja siirtyy myös äidin maitoon, eli sitten taas imetyksen kautta seuraavaan sukupolveen. Pellavan siemen niin kuin tämän kadmiumin takia niin en suosittele, mutta erityisesti body-ihmisiä varmaan kiinnostaa niin kuin sen estrogeenivaikutukset. Eli missään tapauksessa ei pienille pojille yhtään pellavan siemeniä eikä niitä sisältäviä tuotteita, mutta en kyllä laitaisi isolle miehille enkä naisillekaan. Että kyllä niin kuin se testot, jos haluaa pitää tikissä, niin ei soijatuotteet, ei pellavan siemeniä ainakaan. Just tuli, oli tulossa tähän, kun soijalesitin rakeitahan ne syöttää monet valmentajat kanssa niin kuin aika isoja määriäkin. Joo. Kehorakentajille, mitä mä en ikinä ole suosinut. Joo. Mitä olet niistä soijalesitin rakeista mieltä? En suosittelisi niitäkään, että on niin paljon parempia rasvahappolähteitä. Meni monen dietti uusi, kun rahkat lähti ja lähti soijalesitin rakeetissa. Pellavan siemenet kaikki. Niin. Kaikki vietiin lautaselta pois, mutta näin se vaan on. Rahkaahan puolustellaan aina sillä, että hei, me suomalaiset kyllä kestetään, kun me ollaan sitä juotu ja syöty ja ollaan tehty vaikka mitä, mutta eihän se ole sitä oikeaa maitoa, mitä on joskus ollut. Ei olekaan. Ja sitten tässähän se näkee, että Suomi on johtava, Suomessa niitä syödään paljon ja täällä myöskin laktoosi-intoleranssi on yllättäen niin kuin kansansairaus. Se tosiaan, kun se maito käsitellään sellaiseen muotoon, että niin kuin keho ei enää oikein tiedä, että mitä sille tehdään. Ja liian pieniin molekyylikokoon, jolloin se läpäisee suolisto ja aiheuttaa niin kuin tällaista tulehdusreaktiota kehossa, kun se mitä... No niin, mä sanoin, että älä innosta mua, mutta se mitä tapahtuu on se, että maidon, kun se pilkotaan, homogenoidaan ja pastoroidaan, niin sen molekyylikoko pienenee ihan järjettömän pieneksi, jolloin useissa tapauksissa se läpäisee suoliston sellaisenaan. Ja sitten niin kun se on verenkierrossa, niin elimistö huutaa, että hei, nyt on jotain vierasta täällä, että noin iso molekyyli, että lähetetään kaikki niin kun, tämmöisiä tappajabakteereita siihen ja se niin kuin on tulehdustilassa. Kyllä. Saman tien. Ja sitten monella on tämmöinen niin kuin piilevä tulehdus kehossa koko ajan, krooniseksi tulehdukseksi sanotaan. No, niin. Samahan se oli nyt nuo tutkimukset tuosta kolesterolista ja kaikista, että se johtuisi tuosta verisuonin tulehduksesta sun muista. Kaikki liittyy kaikkeen kuitenkin. Joo. Ja kolesteroli esimerkiksi niin äärettömän tärkeä testojen kannalta. Kyllä, niin kuin, että munan keltuaista vaan ja että se niin kuin voi hyvä rasvainen liha, niin niitä se tarvii kuitenkin.
opetut hormonitoiminnasta nyt, eli sulla on, mä oon tehnyt semmoisia tinktuuroita sun muita, millä saisi testoja. Kerropa niitä tuloksia, oli aika huikeita niin jonkinlaisen tinkturalla. Joo, kyllä mulla on muutamia semmoisia kavereita ja asiakkaita, jotka, tai siis aika sanotaan, on niitä jo useita kymmeniä, jotka on niistä hyötynyt. Ja itsekin käytän niin kuin semmoista naisten annosta päivittäin. Ja siis puhutaan ihan luonnollisista tuotteista. Pääraaka-aine on männynsiitepöly, joka on siis, se on luonnon omaa spermaa. Siinä on androgeenihormoneita jo sellaisessa muodossaan. Mutta se, että ne tulee ihmiskehon hyväksikäytettäväksi, niin se vaatii sen alkoholiuutoksen. Ja sen lisäksi niin kuin nokkosen juurijauhetta, joka on taas luonnon voimakkain aromatisaation estäjä. Eli sen, että kun vapaa testosteroni kiinnittyy sex hormone binding globuliiniin, mikäköhän se on suomeksi. Joku SHBG, mikä lie se on. Sekään ei ole suomeksi, mutta niin, kuitenkin. Usein tämän niin kuin reaktion aineenvaihduntana niin se muuttuu estrogeeniksi. Niin nokkosen juurijauhe, niin se on tosi voimakas siihen, että se estää sitä kiinnittymästä siihen sex hormone binding globuliiniin, tai se laskee niin kuin sen sex hormone binding globuliinin tasoja. Et pelkkä niin kuin vapaa testosteroni, sehän ei merkitse oikeastaan mitään. Anteeksi, kokonaistestosteroni, vaan vapaa testosteroni. Tärkeintä se on vapaa testosteronin määrä. Nimenomaan, kyllä. Joo. Monia on esimerkiksi niin kuin vegaanimiehiä, jotka syö paljon pellavan siementuotteita ja kaiken näköistä, niillä saattaa olla ihan järjettömät niin kuin kokonaistestosteronitasot. Mutta sitten niillä on myöskin se niin kuin estrogeeni ja sex hormone binding globuliinin tasot niin kuin tosi korkeita, jolloin niiden vapaa testosteroni on niin kuin ihan tosi matala ja sen takia ne on vähän semmoisia niin kuin feminiinisiä. Niin. Ei ole sanottuna. mutta joo, sitten tähän niin kuin nokkosen juurijauheen ja männynsiitepölyn lisäksi niin siihen voi laittaa niin kuin hyvin paljon erilaisia yrttejä, tribulusta ja kaiken näköisiä niin kuin muita, mitä mä käytän sen mun tinktuurin aika tiukka. Ihan konkreettinen tulos oli verenkuvassa. Niitä on useampiakin. Esimerkiksi oli yksi 40-vuotias mies, jonka vapaatesto oli muistaakseni hetkinen, paljon se oli? 32. Niin kuukaudessa sen nousi 42. Ja sitten oli niin kuin ne toiset tulokset, niin voiko mä muistaa sinne ulkoa, kun niitä on niin paljon ollut. Mut kuitenkin niinku huikeita nostoja. Joo, on ollut. Ja sitten nimenomaan sillä, että ollaan niinku pidetty ihan täysin kaikki muu treeni ennallaan ja ruokavalio ennallaan. Et pelkkä niinku tää. Ja sitten monet sanoo, niinku, että viikon, kun on kaksi, mulla on ollut ainoastaan sellaisia, jotka on tehnyt tämän tinktuuran. Ja oli joutunut lopettamaan sen, koska sanoi, että mopoke oli niin kovaa sen jälkeen, että ei pysty käyttämään. Että toki meissä on niin kuin yksilöeroja. Totta kai. Ja sitten yksi on semmoinen, joka sanoi, että ei vaikuta millään tavalla. Mutta niin kuin kaikki miehet on sanonut, niin kuin, että kyllä niin kuin huomaa, että jos ei siihen asti ole ollut taipumusta siihen, että telttaan koholla aamulla, niin kyllä niin kuin saa se viikko käyttöä, niin saa aamupissat niin kuin suorittaa käsillä seistä, ettei roisku seinillä sitten niin kuin muuten. Se on aamukardio vähän erilaisessa muodossa. Mä sanoinkin, että kohta tulee syytös, että Iltalehdessä otsikko suomalaista naista syytetään niin ylivirittyneistä miehistä. Suojelkaa suomalaisia naisia. Mutta on aika huikeita tuloksia. Niin iso mietinnän paikka ja apu tuonne testin urheilijalle, varsinkin että saas niinku testot, se on hirveä apu niinku. Kyllä joo, palautumisen ja kaiken muun kannalta. Nimenomaan, ja sitten kun se vaikuttaa niinku, että ei se ole pelkästään se lihasmassa ja kiinteys, vaan niinku luusto, mieliala innostuneisuus. Kyllä, joo. Motivoituneisuus, kaikki tämmöiset näin niinku. Mulla oli sellaisia korvaushoitoa itsellä, mulla alimilla oli oikeksi vähän 3 pinnassa. Joo. Kokonaistaito vähän alle. Joo. Leguri vaan kysyi, että onko tässä oikeasti miehen nimi, vaan pitäisikö sanoa niin naisen nimi. Tappa niitä mun lappuja. Mutta kyllä se on kanssa huomioon, kyllä aika vetämätön olo. Joo, kyllä. Sitten pomppaa 30 korvaushoidolla, niin joo.
On taas niinku nuori orisa. Niin. Mutta tota, ne on tota mielenkiintoinen. Saanko sitä ostaa mistä sulta sitä tinktuuraa vielä tällä hetkellä? No ei oikeastaan saa, että tota, et toivottavasti, niin, no joo, toivottavasti joo. Tulee jonkun yrityksen tai jonkun lisäravinneyrityksen kanssa niinku tämmönen diili, että saataisiin markkinoille, koska sitä kovasti kysellään kuitenkin ja tota, hurjan helppo valmistaa kyllä niinku itse myöskin, että siinä niinku se uutos vaatii se, että sä laitat sen niinku vodkaan sen seoksen, niin tota, 4 viikkoa menee ennen kuin sen voi niinku tislata ja käyttää. Tai voihan se käyttää saman tien, mutta se, että sä saat niinku kaikki ne androgeenihormonit liukanemaan siihen vodkan sekaan. Ja sen jälkeen pipetti, se on niinku yksi pipetillinen 3 kertaa päivässä tyhjää vatsaan. Että tota, tai siis tyhjä vatsa tarkoittaa sitä, että niinku esimerkiksi ennen ruokailua. Että, et tota, mut että Et se niinku vodka ja yrtit on ne, mitä siihen tarvitaan. Se pitää olla suhteekin, että ei jotain vodkapulloa käy ravistaa vähän mäntyä tuolla ja sitten nokkosta suuhun. Niin. Se ei toimi sillä lailla. Ei toimi. Kohta tuolla on viinakaupat tyhjänä, kun on olipena. Mullehan sanottiinkin töölön tota, alkossa kerran, mä ostin sieltä niinku 15 pulloa vodkaa. Meni vielä hirveen sun tekemän treenin jälkeen. Niin. Jalkareenin oli vetänyt jo 10-6. Meni sinne ja pikkusen oli meikit levinnyt ja tukka pystyssä, ei kerinyt suihkuun välissä, niin se sanoi, että se vaan katsoi sitä pullomäärää ja se katsoi mua ja se sanoi, että oliko rankka treeni. No ei kuitenkin se oli. Mä sanoin, että en viitti ruveta selittää, että nää tulee semmosiin yrttitinktuuroihin. Niin viitta, joo. Tuo on mielenkiintoinen, mun pitäis tota, mä näkeen teettää sulla pieni satsi ja testaa tuota. Okei. Okay. Käydään vielä yksi asia läpi. Suojelkaa Hannaa. Ja vielä yksi, mikä mua itseä kiinnostaa, eli tuo happo- ja mässäpaino, mikä on myös tärkeää. Koska mehän varsinkin kehorakenteet, että muuten happapuolilla, proteiinimäärillä, reenillä, kaikilla mahdollisilla elimistöä. Ja sitten se elimistö ei toimi optimaalisesti läheskään. Millä sitä voisi niin sitä happo- ja mässäpainoa niin balanssia? Se oli yksi oli se juoma, mistä puhuttiin. Joo. Mutta mitä muita keinoja siihen on? Kasvikset tietenkin perusasiat? Joo, kasvikset tietysti ja nämä, niin kuin sanoisin, perusasiat. Mutta sitten erittäin hyviä on niin kuin esimerkiksi justiin tota, niin kuin viherjauheet. Ne on hirveän helppoja. Ja sitten tietyt niin kuin, nämä niin kuin makeen veden yksisoluiset mikrolevät, spiruliina ja klorella. Ja ne auttaa justiin sitä puhdistumista muutenkin, niin kuin kehon puhdistumista. Ja, tota, ja sen lisäksi muuten spiruliina on mielenkiintoinen siinä mielessä, että sehän on niin kuin, herahan on käsiteltyä, mutta sitten spiruliina on täysin sellaisenaan luonnossa ilmenevä ruoka-aine. Ja tota, siinä on kaikista, siinä on jopa herää enemmän niin kuin proteiinia 100 grammassa, kun tota, et se on, ja sitten sen, se, kun ollaan tutkittu sitä, että paljon niin kuin tietyistä proteiinilähteistä niin kuin jää aineenvaihduntajätettä kehoon, niin tota, spiruliinassa sitä ei juurikaan ole ollenkaan. Että kaikissa muissa proteiinia lähteissähän sitä on hyvin paljonkin. Jodi on semmoinen, mistä mä haluaisin vielä puhua. Me puhutaan suolasta kohta, niin kyllä mä vähän läpi sitä. Joo, niin tota, niin. Mutta että tosiaan tämä kehon niinku puhdistava vaikutus on niin suuri, että klorella on taas, niinku, siinä on enemmän tota lehtivihreätä kuin spiruliinassa, mutta siinä on hyvin korkea proteiinipitoisuus myöskin. Mutta ne viherjauhet, niin ne on helppoja. Helppoja semmosia justiin tohon emästasapainoon. Ja sitten semmonen niinku tosi hyvä aamurutiini, joka on hirveen helppo, niin puolikkaan sitruunamehu isoon lasiin lämpimää vettä ja sitten mä laitan itse sinne MSM-jauheen samaan, koska MSM-jauhe kannattaa nauttia C-vitamiinin kanssa, niillä on yhteisvaikutus sitten, tai se tulee se hyväksikäyttö paremmaksi sitten, kun ne nauttii yhdessä. Mutta se sitruunamehu, niin vaikka se on hapan niinku suussa, niin se vaikutus kehoon on emäksisöivä. Et se on tosi hyvä. Plus sitten, että sitruunamehu käynnistää aineenvaihdunnan niinku saman tien sitten aamusta. Että et se on semmoinen hyvä tapa. Mulla kans itsellä menee, Hanna joskus opasti, niin mulla menee aamulla reenilääkeminen, joka on sama rinkki. Eli menee puolikas sitruuna ja mieluummin luomu oli vielä tossa, että luomu sitruuna. Sitten kukkura, teelusikka, MSM-jauhetta, sitten menee viherjauhetta, teelusikka, sitten menee vähän makajauhetta siinä seassa. Joo.
sitten menee aminot ja glutamiini. Joo. Et se, niinku, se on sama oikeastaan niinku, kuin mulla. Joo. Joo. Et sen mä vetäisin aina niinku aamulla ensimmäisenä. Joo. Ensimmäisenä tietenkin heti, eikö herran jota vettä parilaisen, että se niinku vähän huuhtoo tuota, sit otan sen selvinkin siihen pohjalle. Ja noit viherjauhetikin, niitä on hirveästi erilaisia, että on semmosia, mitkä on niinku, missä on kaikki erilaisia kasviksia käytettyjä, joissa on marjoikin, ja tota, jotkut on ehkä sitten vielä makeutettuja ja näin poispäin, niissä on kauheasti laatueroja myöskin, ja jotkut niistä, mulla on aika kehittynyt makuaisti, että mä kyllä niinku juon sienet ja jauheet sellaisenaan ja joskus vedän purkistakin suoraan, mutta tota, mut, kyllä niinku tavalliselle ihmiselle varmaan niin ne maistuu aika vehkeelle aluksi. Ne on aika jäätävä makuinen rinkki, niinku, mutta hyvä tekee. Mutta siihenkin niinku, sitten tota, on esimerkiksi niinku spirulina ja chlorellaa, jos niitä haluaa käyttää, eikä niitä millään saa käkättimestä alas muuten, niin tota, niitä on semmoisia puristeita. Niinku, ei tota, kapseleita ei kannata ostaa, mutta ihan siis 100-prosenttisesti puristettu leva vaan, niin ne vaan veden avulla niinku alas. Niin mulla on tuohon kapseleihin vielä kans semmonen, että itsehän mä, tietenkin ruosutusensyymit, jotkut pitää ottaa kapselina, että se niinku ajautuu oikeaan paikkaan, mutta kaikki muut niinku kapselit, niin mähän auon ne aina. Joo, mä en syö niitä kapseleita. Se on niinku muovia, se musta tuntuu järjettömältä syödä niitä. Niin, joo. Mulla maistuu niinku kakikki esimerkiksi, maistuu tosi pahalle, mutta niin se menee siellä juomassa. Joo. Ai sen mä otan kyllä niinku ihan tuollaisen. Kyllä mä aukasen kaikki kapselit roskiin vaan. Mutta tota, vielä noista superfoodeista niin sanotusti, niin, tota, niin niitähän kannattaa justiin niinku säkin juot niinku treenin jälkeen. Ja makaha on erittäin hyvä niinku treenin jälkeen otettuna justiin. Auttaa palautumisessa tosi paljon, mutta tota, mut auttaa se kyllä niinku energisoimaan ennenkin otettuna. Et mä itse niinku otan esimerkiksi kordisepsia ja sitten makajauhetta kyllä ennen treeniä myöskin. Mutta tota, superfood on hyvä ottaa niinku treenin jälkeen erityisesti sen takia, koska silloin sä pystyt käyttämään sitä insuliinipiikkiä myös hyväksi. Mm. Tavallaan, että kaikki ne hyötyaineet tulee sitten niinku sieltä solujen käyttöön niinku vähän tehokkaampiin kuin muihin aikoihin päivässä. Plus sitten, että se niinku PACE eli post exercise immunosuppression tila treenin jälkeinen väliaikaisesti alentunut immuniteetin laskeminen, niin se tavallaan saa tukea sit siihen, kun nauttii jotain tämmöistä niinku superravintoa. Kyllä. Niin sanotusti. Elikkä happomassa on parantamisia viherjauheita, sitruunaa ja sitten viherjät kasvikset yleensäkin. Joo, kasvikset. Kyllä. Ja. Marjat on ihan. Marjat, joo. Käypä vielä suoloja läpi, kun on, tästäkin on puhe, että on normaali suolaa ja on Himalaja suolaa ja on käsittelemätöntä merisuolaa ja on ties mitä suolaa ja mitä eroja niillä oikeasti on? No, mä suosittelen tietysti suolan käyttö, ja varsinkin jos treenaa, niin pitää huolen siitä, että käyttää riittävästi suolaa. Että mä en olisi niinkään huolissaan siitä, että mitä suolaa syö? Että syö liikaa suolaa, varsinkin jos hikoo ja paljon, mutta tota, mut niinku tommonen tavallinen niinku jodioitu pöytäsuola niin on niinku big no-no. Sen sijaan niinku justiin tavallaan niinku näistä sitten Himalan vuorisuola, merisuola, Celtic sea salt, hetkinen ruususuola, niin niissä ei oikeastaan sillä lailla väliä, että mitä se on. Et kaikki on käsittelemättömiä, jossa on mineraaleja, hivenaineita ja tota, mutta se pitää muistaa taas niistä, että niissä ei ole jodia. Ja sen lisäksi se jodi on hirveän tärkeä muun muassa kilpirauhaselle. Tässä tullaan just siihen, mä kerron vielä väliin, kun tota, monet käyttää niinku urheilijat pelkästään niinku jotakin Himalaja-suolaa dietillä, sit syö muutenkin aika niukasti, niin jodin saanti saattaa jäädä tosi vähäksi. Joo. Siksi mä oon suositellut monelle, että ottaa niinku ihan kelppi joditabletteja dietin aikana. Joo. Mä en tiedä joditabletteja, mutta kelp on vähän turvallisempi. Joo, sitä pääsääntöisesti. Joo, ja sitten kelppiähän saa niinku jauheena kanssa. Mä itse käytän sitä jauheena ja sitten niinku tippana. Nyt ostin justiin yhdestä tota ulkomaisesta liikkeestä niinku tippamuotosta. Ja se on hauska, kun siinäkin niinku sä otat tipan päivässä, niin sä saat niinku 700-kertaisesti niinku jodia. Mutta esimerkiksi kelp on sama juttu, että sehän on niinku kaikista paras jodinlähde. Mm. Kelp on levä. Mm. Ja tota, maistuu pikkusen suolaselle, mutta ei sitäkään tarvitse ottaa kuin joku 1/8 teelusikallinen. Se on vähän sama kuin jonkun niinku, johimpineen kanssa, että et jengi ei tajua, että kuin niinku
tujua se oikeasti on, kun ollaan totuttu siihen, että otetaan teelusikallinen jotain, niin otan niin kuin, sä saat aika moisen niin kuin yliannostuksen sitten taas sillä, mutta että semmoinen niin kuin pieni määrä ruoan kanssa mielellään otettuna, niin vaikka joka toinen päivä niin riittää, että se ei ole hirveän vaikea niin kuin taas sit turvata se jodin saanti, mutta se on justiin niin kuin kilpirauhaselle niin kuin yksi tärkeimmistä nimenomaan. Kyllä. Ja siinä tullaan justiin, varsinkin dietillä sitten niin kuin on muutenkin kehokovilla, niin tosi tärkeä. Mutta eli normaali suola, no, jotakin muuta. Himalaja, merisuolaa tai jotakin vastaavaa. Joo. Kylläpä tässä tuli paljon asiaa ja paljon olisi vielä asiaa, mutta me ei ottaa käydä Hanna kanssa vähän reenaamassa, otetaan sitä vähän videolle. Se on ihan järkyttävässä kunnossa koko ajan. Se on 20 vuotta tuossa kunnossa, sillä kuukautiset toimii, sitä on ihmetellyt, kaikki toimii, vaikka ei pitäisi käytännössä toimia. Tai sitten niin oikeasti ei pitäisi toimia mikkiä, se on niin tiukka. On laitakin kuvia, saadaanko kuvia tuohon lisättyä? Saadaan kuvia lisättyä. Ei, kuvia. Ja se on niin kuin kisa kunnossa koko ajan ympäri vuoden. Nah. Ja ei edes sairastele sekään niin kuin oikein täsmää tähän kuntoon, mutta kaikki toimii. Kakkuja syömällä. Kakkuja syömällä. Tasan, eikä onnellaan. Lucky bastard, vaan miten me sanottiin näistä ihmisistä. Mutta kiitos Hanna tosi paljon. Ja meillä tulee valmennuspalvelumme. Hanna lähtee toivottavasti meidän mukaan, hyvin todennäköisesti vähän ollaan suunniteltu. Eli on sitten kaikilla meidän porukalla ainakin suolet toimii ja kaikki muutkin toimii, vehkeet toimii ja kaikki toimii. Tosi paljon kiitoksia Anna. Kiitos. Ensi kerralla jatketaan muista aiheista. Moi.